Hei vaan kaikille. Hyvää huomenta. Tätä sometonta päivää mulla nyt helpottaa se, että me mennään mökille. Siellä on paljon tekemistä. Niin ei tule sitä semmoista kiusausta, että haluaisi olla koneella tai puhelimella. Mutta kyllä tästä haastava päivä tulee. Ei voi muuta sanoa. Mut joo. Ei kai tässä mitään. Tervetuloa minun somettomaan päivääni. Sitä nyt mökillä ollaan. Ei kai tässä mitään. Onneksi täällä on kiva sää, niin voi olla paljon ulkona. Jep. Me tässä aletaan tekee kaikkea kivaa. Nähdään taas. Nyt olisi tarkoitus mennä kuvaamaan nukkeja. Mulla on mielessä yksi paikka täällä mökin lähellä. Se on se meidän vanha ränsistynyt lato. Mä oon vähän tää polku mennyt umpeen. Mutta lato on paikallaan. Pakko mun hakea nyt joku niinku pitkät housut. Tai sit mä vaan luovutan. Kai jotain 6. Vielä pitäis 6 tuntia jaksaa ilman. Mulla nyt niinku kun ei oo mitään tekemistä, niin tekis vaan hirveästi mieli ottaa kännykkää räplätä. Kokeilin käydä kuvaamassa nukkeja. Kuvausyrityksen pilasi hyttyset. Siinä oli joku... Siis mä laskin nyt. Mulla on jaloissa ja käsissä yhteensä joku vähän yli 80 pistosta. Siis täällä on mun jalat ihan täynnä semmosia paukamia. Oh, ja ne kutiaa ihan sikana. Onneksi mulla oli semmoista rasvaa Thaimaasta, joka toimii vähän niinku kylmäkeeli. Että se viilentää mukavasti. Ja mä kävin tuolla vedessäkin vähän jalkoja huljuttelemassa, jos se vähän auttaisi. Joo, mulla ei ole nyt niinku mitään, mitä mä tekisin. Mä oon nyt tossa niinku hyppinyt vaan nurmellakin, että mä niinku vedin jotain päällä seisontaa, käsillä seisontaa ja siltakaarta ja kaikkea tämmöistä kärrypyörää. Mä en keksi enää mitään tekemistä. Pitäisikö mennä heittele tikkaa? Toisaalta sauna on lämmin, että mä voisin mennä uimaan. Mä menen uimaan. Se voisi olla ihan kivaa.
on 11 enää tunti. Mut joo. Olipahan muuten kiva, kun tossa käytiin uimassa ja saunomassa, niin alkoi yhtäkkiä tulee se kaatosade. Niin oli aivan mahtavaa, kun siis kuten mä sanoin siinä minun fakta-videossa, että sateella on ihan parasta uida. Niin oli tosi kiva, kun pystyi taas. Yleensä käy aina silleen, että jos sataa oikein paljon, niin sitten myös ukkostaa, jolloin ei voi mennä uimaan. Mut nyt ei ukkostanut, vaan pelkästään sato, niin oli sit kiva, kun pääsi uimaan. Koska se vesi tuntuu aina niin lämpimältä, kun sataa. Niin sit se on vaan niin kiva. Mut joo. Kohta värjätään minun hiukset. Joo. Sitten kello onki on melkein 12. Kello on 12, nyt voi alkaa hermoton somettaminen. Netti päälle. Toivon mukaan mun kännykkä ei sekoa, koska tää on vähän tuhoamispisteessä. Viestimäärä vaan silleen kasvaa koko ajan. Nyt mun puhelin alkaa tilittaamaan. Mut joo, mä aloitan tässä somettamisen ihan kunnolla taas. Aikamoinen päivä ilman puhelinta ja tietokonetta. Mutta ihan hyvä, onnesta mä tein tän, koska nyt mä huomaan kuinka koukussa minä olen. Mut joo, hei, nähdään seuraavassa videossa. Heipäti hei!